jos alkaa huikomaan jo, niin kun tässä vaiheessa päivää usein alkaa huikomaan, niin ei muuta kuin makkaran kimppuun. Buffetista löytyy myös paljon muita aina kaavista ja pullasta virtokaramelliin saakka, joten mukavaa on tulossa. Katsomossa on hyvää tilaa vielä, sinne voi asettautua hankamaan näitä pieniä portugalikoreinoja, joista seuraavana vuorossa Jaana. Jaana menee. Minulla on tuommoinen paita laitettu tuohon eteen, mutta hieno suoritus ja onni odotti siinä ja jäädään kiinni ja hyvä